löysin, Erkki, tästä kirjan, joka on julkaistu 1971. Sen on kirjoittanut Erkki Tuomio ja sen otsikko on Suomi ja EEC. Ehkä tunnistat tämän kirjan. Ja mielenkiintoista, että sen on lähettänyt kustantaja K.J. Gumerus, mutta siinä lukee lähettäjänä tekijä. Niin se on ilmeisesti, että mä oon saanut sen sulta. En mä nyt halua tätä, tämähän on vähän menneen talven lunta, koska EU:hun on liitytty, mutta näin niin kuin aivan huvin vuoksi, kysymys on siis näistä EEC-neuvotteluista, mä palaan siihen asiaan, sanot tässä, että työväenliikkeen kannalta keskeisimmät kysymykset, joihin on vastattava ennen päätöksentekoa, ovat, mikä ratkaisu parhaiten edistää sosialismin rakentamismahdollisuuksia Suomessa ja mikä pahiten haittaa näitä. Onko sulla jonkunlainen nykykommentti tähän 44 vuotta sitten kirjoitettuun tokaisuun? Joo, kyllä se varmaan löytyy monta muutakin, jotka edelleenkin on hyvin ajankohtaisia. No onko tämä? Joo, kyllä siis verrattuna nyt ainakin tähän kapitalismin tuhoutumiseen menoon, niin kyllä se olisi ihan hyvä ajatus. Mutta mä olen siis kirjoittanut EEC:stä ja EU:sta 4 muutakin kirjaa sitten tässä välillä. Mutta mielenkiintoista se oli, että tuo kustantaja otti yhteyttä muutama vuosi sitten ja kysyi, että haluaisimmeko julkaista tuosta uuden painoksen. Jaha. No mahdollisesti. No halusin nyt vaan viitata siihen omaan syvälliseen tietomäärääni, koska olen kuitenkin seurannut sun uraasi. Ainoa toinen toteamus, joka liittyy nyt menneisyyteen, palataan tähän päiväkirjajuttuun, on se, tehän varmaan jotkut teistä tunnette Erkin kirjavinkit. Ja tämä on ensimmäinen vuodelta 2000. Ja viimeinen on viime vuodelta ja olen kiitollisena saanut vastaanottaa niitä. Mutta huomaan sen, että johtuen sun ammatista tai työnteosta, ne on jonkun verran vuosien mittaan laihtunut. Ilmeisesti johtuen siitä, että sä teet muutakin kuin luet kirjoja. Koska tämä oli 100 sivua, mutta viimeinen on 70 sivua ja niin edespäin. Joo, pitää paikkansa, että vaihtelee vuosittain se, että kuinka paljon ehtii kirjoittaa. Kyllä mä koitan lukea sen melkein sen saman määrän. Ai sä luet yhtä paljon? No melkein kyllä, mutta se oikeastaan se kirjoittaminen, irtauttaminen, se on ehkä sitten hankalampaa päästä siihen. Ja toisaalta siis, noihän on tällaisia kuluttajavalistusta sillä tavoin, että siellä on paitsi suositeltavaa, niin sieltä löytää myös sellaisia, joihin ei missään nimessä kannata koskea. Niin, no mä huomaan sen, että siellä on joitakin kirjoja kyllä haukuttu niin perusteellisesti, että minäkään jaksaisi niitä lukea. Mutta sitten nyt kaiken tämän pienen intron jälkeen, niin mennään tähän kirjaan, josta varmaan jotkut teistä ovat lukeneet. Ja josta on jota on kehuttu sillä tavalla sanottu aivan oikein, että se on me viime syksyn tai viime vuoden tärkein tai kiitollisin poliittinen kirja. Ja nyt minua kiinnostaa yksi asia, joka liittyy näihin alkulauseisiin ja sen toimittamiseen. Sanotaan, että se on, tai yritetään sanoa, että se on autenttinen. Kyllä. Voiko siihen antaa näin yksinkertaisen vastauksen sen takia, että sehän on tässä, sullahan on ollut tässä mies, historioitsija, joka on editoinut. Hän ei ole siis puuttunut yhtään tuohon tekstiin, hän on vaan ensin olen itse katsonut, että mitä sieltä, koska tämä olisi kaskea tai paksumpi. Joo, mä ymmärrän sen, mutta onko sä harrastanut, sisältyykö tähän Tuomiojan itse sensuuria? Näinkin voi sanoa, että en ole nyt pannut ylös kaikkia juoksutuloksia. Joo, siis, mutta onko ne juoksutulokset siinä autenttisessa alkuperäisessä? On, siis kyllä siinä on paljon tämmöistä henkilökohtaistakin, että mitä elokuvaa on mahdollisesti käynyt, jotain kommentteja tällaista. Ja tietysti kaikki tämmöinen niin kotikohtainen, niin se on siitä poistettu. Ja sitten on toki siis lyhennetty muutenkin, koska sillä tavoin, että kaikkea nyt, missä on ollut erilaisissa yhteisöissä mukana, niin
en ole niitä. Ja sitten ulkomaan matkoiltakin olen niitä lyhennellyt sillä lailla, että jos on ollut jotain poliittisesti relevanttia ja mielenkiintoista tämmöistä matkakuvausta tai tapaamiseen, en kaikkia ole jättänyt tuonne. Joo, nimittäin tässä tulee mieleen semmoinen juttu, että koska kun lukee tätä, mä viittaan toisiin päiväkirjaan, esim. Paasikiven päiväkirjoihin tai tähän, niin useimmiten kun lukee näiden tunnettujen ihmisten päiväkirjoja, kuten tämä, joka on helkkaan hyvä kirja, niin tuntuu siltä, että sinä tai te tai Paasikivi aikoinaan elitte 24 tuntia vuorokaudessa eräänlaista poliittista tai tärkeätä elävää. Te olette siis keskeisessä asemassa, mutta teillä ei ole muuta. Siis tästähän saa helposti kuvan, että teillä ei ole muuta elämää. Ja Paasikiven suhteen, jos mä nyt viittaan hänen, niin voidaan sanoa, että mä aina ihmettelin, että kuka pesee hänen paitansa tai viedäänkö se pesulaan, kuka valmistaa ruokaa, mitä tapahtuu kotona. No tässä on vähän sama juttu. Minusta se on vähän haitallista, mutta ehkä sä pidät sitä hyvänä. No, tai kustantajakin piti sitä hyvänä, että... Jaha, no ei paismitimme, joo. Että se oli ehkä se lähtökohta siinä. Siis sinänsä muuten tämmöinen harha siitä, että tämä on vaan pelkkää elämäpolitiikkaa syntyy, kun ei katso näitä päiväyksiä, vaan lukee sitä yhteen. Siellähän jää sitä kokonaisia päiviä tyhjiksi, jolloin ei ole mitään merkintää. Enää mä sillä tavalla katsonut, että tuossa joka päivästä selostusta, täällä on jopa maininta, että sä jopa vietät muutaman päivän lomia. Tässä on jäänyt tänne tekstiin tämmöinen hirveän persoonallinen juttu. Ja mä muistan huomanneen, että jostain juoksusta on myöskin pieni maininta. No, se on vähän näytteeksi. Että kyllä, siis tämähän oli semmoista aikaa, jolloin mä kävin vielä noin melkein kerran viikossa jossain hölkkäkisassa kautena, niin, mutta mä niitä todellakaan ole kaikkia jättänyt. No sitten jos mentään siinä niin kuin substanssiasioihin, nehän kuvaa vuosia 1991-1994 ja kaikki. Kai te tiedätte, mitä kaikkia niihin vuosiin sisältyy tähän päiväkirjaankin. Elikkä EU-jäsenyysneuvottelut, Ahtisaarin valinta presidentiksi. Jäsenyyshän toteutui vasta päiväkirjan jälkeen 1995 muistaakseni. Mutta paljon tärkeintä ja sitten yhteiskunnan yleistä kriisiä ja Ahon hallitus. Ja siksi, koska minä olin mukana, niin minut löytää sieltä sun täältä, että mulla on subjektiivinen näkemys näihin vuosiin. Ja aloitan juuri yhdestä asiasta, joka sehän nimittäin läpi tämän kirjan käy eräänlainen EU-neuvottelukriittinen näkökohta. Ja tässä mä nyt lisään sun päiväkirjoihin yhden pienen kaskun, jonka mä kerron, joka ei ole päiväkirjassa. Tämä Suomi-raportööri Gary Titli kävi Suomessa usean otteeseen ja meillä oli yhteisiä vispiläkauppoja koskien, koska minäkin olin näissä ETA-EFTA-jutuissa. Niin, mä kävin myöskin hänen vaalitilaisuudessaan Manchesterissa kerran. Se ei ole kerrottu. Onko se kerrottu? En mä huomaa. Se taisi olla seuraavassa sitten, kun oli eurovaalit 1996. No, Jari Titli oli hyvin sympaattinen herra ja kysyi sitten nekiltä kerran, että mitä mieltä sä nyt loppujen lopuksi olet tästä jäsenyydestä? Ja se ei ole tässä kirjassa. Sanoit, että sä 60% puolesta ja 40% vastaan ja kuvastaa tietysti sun luonnetta pirun paljon. Mutta tullaan sitten kysymykseen, ja silloin sanoi Gary Titli, you got to decide. Sun täytyy päättää. 60 on enemmistö. Joo, mutta eikö se kuvasta jotain syvällisempää skitsofreniaa koko tästä hankkeesta? Ehkä se kuvastaa vähän Suomen kansankin mielialoja siihen aikaan. No ja äänestyssä, kansanäänestyssä oli vähän samanlainen. Niin. Joo. No. Ja kyllä, siis mulla on itselläni kyllä melkeinpä väitän, että ne, jotka olivat tässä tällaisella 60-40 kannalla, niin olivat enemmänkin pystyvät vaikuttamaan siihen lopputulokseen kuin ne, jotka ajoivat. Kun se, että kun meille neuvottiin, juuri britteiltäkin muun muassa neuvottiin, että pitää olla siis ei mitään kielteistä, pitää vaan niin mainostaa, että kaikki on hyvin ja tämä näin, ja sillä lailla tämä voitetaan. Mm-hmm. Ja mä olen edelleenkin vakuutunut siitä, että suomalaisen psyykkeen tällainen menettely tuottaa
hyvin kontraproduktiivisen tuloksen, eli siis nostattaa enemmän vastarintaa kuin hyväksyntää. Eli meillä on tämä näin, että asiat eivät ole mustavalkoisia, että on puolensa ja puolensa. Ja tuossahan on myöskin kerrottu sitten se seuraavassa vaiheessa, kun tultiin, ei tässä vielä, vaan kun olin sitten suuren valiokunnan puheenjohtajana. Ja silloinhan meillä alkuaikoina pystyttiin käsittelemään melkein kaikki asiat yksimielisesti. Sillä lailla, että siis se menettelytapa oli se, että kuunneltiin keskustelua. Se oli sen puheenjohtaja. Joo, ja puheenjohtaja sitten teki yhteenvedon, joka sitten heijasti sitä, mikä on. Se yleensä meni näin. Ja sitten meillä tuli EMU, rahaliittoon liittyminen. Niin valiokunta pystyi hyväksymään, käsittelemään sellaisen noin 60-sivuisen mietinnön yksimielisesti. Lukuun ottamatta sitten viimeistä kappaletta, onko johtopäätös jaa tai ei. Siitä piti äänestää. Mutta kaikki hyväksyvät sen, että pannaan vaan kaikki argumentit puolesta ja vastaan, että se on se oikea tapa sitten. Ja sitten viime kädessä jää jokaisen harkittavaksi, että mitkä painaa vaassa enemmän. Joo, no sittenhän mä kertoisin teille, kun mä pääsen tästä käheyydestä pois, ulos. Flunssan jälkeen. Nythän on niin, että tässä on seikkaperäisesti kerrottu päiväkirjoissa siitä pitkällisestä prosessista, joka johti lopultakin siihen, että Suomen eduskunta aika suurella enemmistöllä hyväksyi tämän. Ja silloin tullaan tähän valiokuntakäsittelyyn, jossa Erkki oli mukana ja minäkin olin mukana. Ja mä olin mukana sen takia, että olin myöskin ulkoasiainvaliokunnan varapuheenjohtaja siihen aikaan. Ja Pertti Paasio, joka oli puheenjohtaja, aina ollut paikalla. No, ihmiset, eikä tästä oikein saa selvää, että hyvin tärkeät osat tästä valiokunnan mietinnöstä oli Ekin kirjoittamia. Ja ne meni kyllä lopulta läpi aivan ilman korjauksia ja muutoksia. Mutta tietysti tämä koko tämä prosessi, hän käsitti näitä öitä ja päiviä eduskunnassa, joka on tässä selostettu. Ja Väyrynen etunenässä ja muut. Ja se on kyllä dramaattinen ja mielenkiintoinen tarina, jossa ratkaisevassa roolissa oli tosiaan Tuomioja, vaikka sitä ei jälkeenpäin aikakirjoissa ole huomattu. Ja myöskin mitä tulee johonkin formulointiin. Se tulee sitten tieteellisen tutkimuksen tuloksena. Mutta sitten mä kuitenkin tämä EU-jäsenyys, niin onko tämä nyt sitten jälkeenpäin, jos ajatellaan tätä autenttisuutta, katunut mitään tästä prosessista? No, se ei ole vielä tässä. EMUhan oli seuraava vaihe, mutta se ei ole siinä. Joo. Ehkä se on se, jota voisi enemmänkin katua sitten, että sen, siinä annettiin periksi paineille. Että oltaisiin nyt Ruotsin asemassa, niin taloudellisesti luultavasti vähän paremmassa asemassa. No. Sitähän emme tiedä. Tämä on ehkä mutta se sellainen. Mutta et harjoista katumusta tästä? No ei. Siis on muistettava, että ne erilaiset toiveet, pelot ja odotukset, jotka kohdistuivat silloin EU-ratkaisuun, niin nehän on toteutunut pitkälti päinvastaisina. Sillä tavoin, että ne, jotka, niitä, joita pelättiin, niin tietysti jonkun toisen pelko on toisen toive, sekin on muistettava. Mutta että ne, joita pelättiin, niin niistähän ei tullut mitään. Sen sijaan niitä, joita niin toivottiin, niin ne on petytty. Näin päin se on mun mielestäni tapahtunut paljon, että juuri tämän talouden vuoksi. Se, mikä tässä oli vielä, niin kun hyvin muistat se, että oli tämmöinen federalistinen henki, että meitäkin tivattiin, että oletteko te sitten finaaliteen kannalla. Kukaan ei ollut koskaan määritellyt sitä, mitä se finaalitee on, mutta kaikkien piti kumartaa ja vannoa sen nimeen. Ja mä siis vähän peräsin pahennusta europarlamenttien kanssa, kun sanoin, että tuokaa nyt ensin mulle paperi, missä se finaalitee on paperi, ja sitten mä voin sanoa, että oleeko se kannalla vai ei. Joo, mehän matkustettiin ympäri Eurooppaa tuon EFTA parlamentaarikkojen ja ETA-ratkaisu, jossa kai Norja vielä on mukana, tämä ETA vielä elää jollakin Islanti, tavalla. Kyllä. No voidaanko ajatella teoreettisesti, että ETA-ratkaisu olisi ollut parempi? No ei, siis sehän on äänetön yhtiökumppanuus. Norja toteuttaa kaikkea sitä, mitä EU:ssa päätetään. Eikä sillä ole siihen oikeastaan sitten valinnanvaraa. Mutta et siinä mielessä, niin kyllä jos ETAn ja jäsenyyden välillä, niin jäsenyys kuitenkin antaa mahdollisuuden vaikuttaa joihinkin asioihin.
Muistatko muuten näistä matkoista, että me kerran herättiin Strasbourgissa suurta hilpeyttä? Millä? Kun käveltiin kokoukseen, mulla oli tämä Ranne Hoffmannin laitteessa ja sinulla oli tuota polvi leikattu. Suomen joukkue. Kyllä. Sellaista sattui. Mä en muistin, tää tekstistä huomasin, että mä oon tullut kainalosauvoilla sinne, mä en muistanut tätä. Koska mä oon huonomuistisempi kuin Erkki. Eihän mäkään muistais mitään, ellei mä ois pannut niitä samaan. Aivan oikein, noin aivan tuota ohi mennen sanoen, voin, ennen kuin jatketaan, voin kertoa, että vastakohtana tällaiselle päiväkirjateolle olen julkaisemassa semmoista eduskuntapäiväkirjaa, mutta siihen sitten sisältyy kaikki, siis suurin piirtein. Ihanko kaikki? No ei, melkein kaikki. No joo, no tuota, tässähän juoruat minusta pari kertaa. Muun muassa Chiilessä vuonna 1991 väität, että mun sanoneen, että mulla on ollut Maija-Liisa nykyään eläkkeellä, ollaan Maija-Liisa Lähteenmäen kanssa joku suhde. Mä en kyllä koskaan ole naissuhteista puhunut mitään. Että hän on kyllä, Eki on kyllä väärin käsittänyt sen asian. Hän on hyvin viehättävä nainen, kuten tiedätte, ja kaiken mun eläkkeellä nykyään. Ja mä en siis tietenkään muista enempää, mutta mä muistan, kun mä väitän, että sinä olisitkin nainen, mutta siitä huhuttiin. No katsotaan. Joo, no tuota, mullahan on munhan, ei puhuta nyt kaikista minun virheistäni ja synneistä, mutta yksi synti, joka tulee nyt vähitellen esiin, kun keskustellaan tästä liittyy Martti Ahtisaaren ja presidentin vaaleihin. No ennen sitä mä nyt kuitenkin sanoisin tässä, että yllättävän useissa asioissa Tuomio ja minä ollaan oltu samaa mieltä. Siinä mukaan luottuna se, että kun ulkoasiainvaliokunta joutui siellä jossain Kaliforniassa katsomaan näitä Hornetteja, niin ainoat, jotka eivät suostuneet kuvaan, oli Eki ja minä, koska me vastustimme tätä päätöstä ja kai me vastustetaan edelleenkin, mutta se nyt ei hirveästi auta, koska meillä oli pähkähullo puolustusministeri Elisabeth Rehn. Ja tämä johtaa nyt sitten juuri tähän Ahtisaari juttuun. Ja ensiksi mä kertoisin sen, että saan minä itsekin puhua välillä enemmän. Niin on, johtaa siihen, että Eki väittää tässä. Hän oli perustamassa, että Ahtisaari sitä presidentti 94 99, mikä sen nimi nyt oli, 93. Ja minut Donna siis vedettiin jollakin tavalla mukaan tai pyydettiin mukaan. Nyt mä vaan sanoisin sen, ja se ei nyt sisälty mihinkään päiväkirjoihin, että 89, kun vierailin Namibiassa, sä et ollut sillä matkalla mukana, koska se oli sitten myöhemmin, silloin meillä oli jo Kirsti Lintonen siellä ja semmoista. Niin silloin mä keskustelin muutaman demarin kanssa siitä, että Ahtisaari olisi hyvä ehdokas, koska Ahtisaarihan oli silloin tuon Namibian satraappi ja diktaattori suurin piirtein. Että minä kyllä olin herännyt siihen ajatukseen aikaisemmin tietämättä siitä, että siitä kesti 3-4 vuotta ennen kuin tämä valtuuskunta perustettiin siitä vaan. Mutta sitten herää tällainen kysymys. Tulitko Ahtisaaren taakse tai ajamaan hänen ehdokkuuttaan vain siksi, että vastustit Kalevi Sorsaa? En vain siksi ainakaan, koska tarkoitan sitä, että kyllähän tilanne oli sellainen, että minun nähdäkseni Ahtisaari oli silloin ainoa demari, jolla olisi mahdollisuuksia tulla valituksi. En siis uskonut, että se ei liittynyt sun anti-Sorsa-ideologiaan. No se on kyllä liioiteltua. Mä olen itse tyytyväinen siitä, että ennen Kalevin poismenoa, niin kyllä meillä sitten niin sanottuja suhteet normalisoituivat ja olemme tavanneet kahden ja jutelleet kaikenlaisista asioista. Me itse asiassa niin on ehkä silloin nyt 2000-luvun alussa, niin me nähdään taas asioita aika lailla samalla lailla. Mutta se kuitenkin
Se pitää, kyllähän puolue oli siis jakaantunut sorsa- ja antisorsalaisiin tällaisia aika paljon. Ja se oli tietysti monen tuossa joukossa mukana olleen yksi motiivi. Joo. Nimittäin tässä joskus saa sellaisen tunteen, että se oli, mä nyt tämän itse voin kertoa, että Kalevi Sorsa, jonka tunsin tietysti huonommin kuin Tuomioja, niin hän järjesti muun muassa tuolla Suomen Pankin tiloissa, tuolla entisellä ruumishuoneella, jos niin saa sanoa, tuolla Unionin kadulla, suuret kulttuurijuhlat, jonne kutsuttiin, ja minutkin kutsuttiin, siellä oli koko niin tämä kulttuuriväki. Ja se oli kyllä semmoinen alkulähtö hänen kampanjalleen, joka epäonnistui. Niin, kyllähän kaikki sen tiesi, että hänellä tällaista, kun hän kukusi sitä joukkoa. Mutta siis sun olettamus oli, että Ahtisaari oli ainoa, joka saisi aikaan. Niin, siis kyllähän jo silloin gallupit, jotka oli toki siinä vaiheessa vielä aika epäluotettavia, niin minusta tämän kertoi. Eikä oikeastaan ollut ketään muuta kuin Ahtisaari, jolla olisi ollut mahdollisuuksia. No nythän mä palaan siihen, että tässä syntyy, joo, kerro. Ei, mutta kun sä kysyt, että oliko tämä Sorsan nyt motiivi. Toista, jos sä kysyy, että oliko nyt Rehn se motiivi, että sinä olit Ahtisaaren takana. No kyllä, minultakin saa kysyä. Ja osittainhan tämä pitää paikkansakin. Koska mä olin ehdottomasti, mutta siis kuten mä tässä äsken kerron jo Navimissa 89 pidin häntä varten otettavana, mutta en pitänyt Lillan ja Elisabeth Rehniä varten otettavana ollenkaan, ja siksi mä pyrin, kerron nyt tässä, vaikka se ei tähän liity suoraan, että mä RKP jossakin puoluekokouksessa Närpiössä yritin puhua sen puolesta, että he eivät valitsisi häntä ehdokkaaksi. Mutta siis se, silloin Rehnin suhteen, ja kyllä me kaikesta voidaan puhua, niin syntyy tämmöinen käänteinen Alexander Stubb-ilmiö. Nimittäin joka kerta, kun Rehn avasi suunsa, hän sai enemmän ääniä. Ja Stubb saahan vähemmän ääniä joka kerta, kun hän avaa suunsa. Se on tämä käänteinen silloin. Ja siksihän mä olin hyvin yllättynyt, että Elisabeth Rehn sai kannatusta. Mutta sitten mä muutaman tämän kampanjan liittyen, niin mä kertoisin vaan sen, että muutamalla... Muuten, hei, ootko edellistä mieltä? Mä sanoisin Elisabetista, jonka kanssa, jota en olisi ollut todellakaan valittua presidentiksi, mutta hänen kanssaan hän on sen jälkeen aika paljon erittäin hedelmästynyt. Onko hän sinun mielestä sama henkilö kuin oli silloin? Ne. Niin. Ei hän ole muuttunut. No sitä minäkin. Ja hän on siis itse asiassa tullut paljon paremmaksi. No. Tai siis, minusta hän on siis aito liberaali. Joo, hän on sitä. Mä kävin häntä tapaamassa tuolla Sarajevossa vuonna 9, milloin kun hän oli siellä jonkunlaisena satraappina hänkin. Ja me sitten taas uudelleen melkein ystävystyttiin, että hän on kyllä muuttunut aivan. Mutta pieni yksityiskohta tästä kampanjasta aina. Sitä itseään ajattelee, että siellä muutamalla sivulla näissä päiväkirjassa keskustellaan siitä Ahtisaaren kampanjasta, että kelpaako nyt sitten tämä Donnerin TV-mainos Ahtisaaresta. Ja sitä on muutamalla sivulla selostettu, mutta se alkaa näin, mutta se on nyt tässä kerrottu. Mutta mä kerron nyt sen lopun, että minä sanon alkuun näin, minusta se oli aivan erokasta, että minä tunnen Rehnin ja Ahtisaaren, ja siksi Ahtisaari. Mutta sitä ei hyväksytty, ja se oli aivan oikein, koska lopulta se muoto, jonka sitten Marakin hyväksyi, joka myöskin se perässä hiihtää, että tunnen molemmat ehdokkaat, ja siksi Ahtisaari, koska Rehniä ei pitänyt mainita, ja sä meni sitten perille, se lähetettiin. Tässä on keskusteltu siitä, mikä sopii ja mikä on sopimatonta tien kuitenkin. Ja siinä sitten samalla, kun Ahtisaari valittiin, niin mä olin ilmeisesti täysin juovoksissa, mutta voiko olla, se voi olla, ainakin sen päiväkirjasta sanotaan. Mutta sitten syntyy tässä päiväkirjasta desilluusio Martti Ahtisaaren suhteen. Sä siteeraatte Juhana Vartiaisen juttua Demokraatti-lehdestä. Ahtisaari on vaarana parlamentarismille ja demokratialle.
Teksti päättyy toteamukseen, säämästytään sinua, että toista kertaa häntä ei tule SDP:n ehdokkaaksi päästää. Tämä on vuodelta sitten heti sen jälkeen. Ja sitten sä oot käynyt jo ennen vaalia tutustumassa Mäntyniemiin, no sä liittyy sen omiin ambitioihin, joita ei ole tähän. Olen iloinen, että vaan se liittyy siihen, että mä olin tässä Mäntyniemen palkintolautakunnassa juuri jäsenenä. Sen jäsenenä olit katsomassa. Olen iloinen, että ei minun tarvitse koskaan muuttaa sinne. Ja sitten vähän toisessa yhteydessä. Löydän kuitenkin itseni välillä ajattelemassa, että se on hyvä, ettei tuon miehen kanssa tarvitse enää presidentinvaalien jälleen olla missään tekemisissä. Kävi niin kai näin. Kuinka nopeasti tämä tapahtui sinun suhteen? Joo, kyllä se oikeastaan tavallaan siinä vaalikampanjan loppupuolella. Siis mullahan oli yksi asia aika tärkeä alun perinkin koko ajan, ja se on se, että kannatan parlamentaarista järjestelmää. Mm. Ja että halusin, että presidentti jatkaisi seuraavaksi sitä Mauno Koiviston parlamentarisoimislinjaa. Mm. Ja näinhän Ahtisaari lähti tällä liikkeelle. Me tiedämme, että Sorsalla ei ollut ihan tällaista näkemystä, vaan... Mutta sitten kampanjan kuluessa niin tämä ikään kuin vallan houkutukset alkoi houkutella Ahtisaarta. Ja nimenomaan siis myös sellaisilla alueilla, jotka eivät silloisenkaan perustuslain mukaan presidentille suoraan kuulunut. Eli siis talous, työllisyys, kaikki tällaiset politiikat. Pekkasen jutut. Niin, tämä oli se ongelma. Ja hänellähän oli, kun hänellähän kohdistui voimakkaita odotuksia. Mm. Ja tietyllä lailla tämmöisiä populistisia odotuksia. Ja sitten hän ensimmäiseksi töikseen perusti tällaisen presidentin työryhmän, jonka piti tätä talous- ja työllisyyspolitiikkaa. Mm. Ja minusta se ei oikein istunut parlamentaariseen järjestelmään. No siis jatkuiko tämä desilluusio yli päiväkirjojen koko kauden? Ei, siis sillä tavoin, että varmaan myös, koska siinä vaiheessa, kun Ahtisaari otti sen rooli, joka presidentinä kuuluu, eli ulkopolitiikan, jossa hän on tietysti aivan upeat vahvuudet ja vielä myöskin nämä välitystehtävät, joita hän presidentinäkin sitten tuolla Kosovan suhteen teki, niin kaikki pisteet siitä hänelle ja sillä lailla, että sitä hän on sitten jatkanut. Muuten Marahan on sellainen ilmiö, että siis hänellä on edelleenkin ehkä 2 kertaa enemmän matkapäiviä kuin ulkoministerillä. Toisin sanoen, mutta siis ne tehtävät, joita Ahtisaari sitten on hyvin hoitanut, niin Kosovot ja muut, niin, mutta mitä tulee Suomen ulkopoliittisiin kannanottoihin, niin mikä sun käsitys niistä on, tai siis Ahtisaaren asemasta näissä skaboissa? Ja kyllähän siis tietysti hänkin on muuttanut mielipiteitään aina välillä, että siinä mielessä voi valita ne, joiden kanssa on helpoiten samaa mieltä. Mm. Mutta että yleislinjana kyllä ei ole ongelmia. Tässä tulee näissä päiväkirjoissa esiin kysymys puolustuksesta myöskin epäsuoraan, ja tämä NATO-kysymyshän on ikuinen tavallaan, niin ovatko sinun kantasi tänään täsmälliset samanlaiset kuin siihen aikaan, kun tätä päiväkirjaa kirjoitit? Kyllä, suurin piirtein joo. Ei ole mikään, voi sanoa, että monet asiat ovat tietysti muuttuneet, mutta tietyt asiat ovat pysyneet ennallaan. Ja voi sanoa, että se vahvistuu. Tähän on Suomen NATO-keskustelussa se mielenkiintoinen piirre, että ne, jotka ovat aina olleet NATOn kannalla, ovat mielestään saaneet nyt enemmän argumentteja sille, kuin myös ne, jotka ovat aina olleet vastaan, katsovat saaneensa enemmän argumentteja. Että tietynlaista polarisoitumista on enemmänkin kuin mielipiteiden muuttumista. Joo, mutta tarkoitan nyt lähinnä, ajattelen nyt lähinnä sitä, että millä tavalla ovat sun kannat, vai siis kirjojen jälkeen. Me elettiin vuonna 1994 Venäjän kehityksessä aivan toisenlaista aikaa. Onko nämä käsitykset millään tavalla muuttuneet sen takia, että emme elä enää Jeltsinin eikä vastaavien kautta, vaan Putinin aikaa? Totta kai siis kuva Venäjästä ja odotukset ja tulevaisuuden visio siitä ainakin pitkäksi aikaa eteenpäin ovat se, ja pysyvät aika synkkinä.
Mutta se on ihan samalla lailla, että ensinnäkään me emme kuitenkaan ole palaamassa maailmanlaajuiseen kylmään sotaan. Tämä on aika vahvasti todettu. Mutta vaikeita aikoja kylläkin. Mutta se on mielenkiintoista, että samanaikaisesti kuitenkin on koko ajan asioita, joissa Venäjän kanssa toimitaan ja pitää toimia yhdessä. Ja sitten on asioita, joissa on vahvastikin vastakkaisuus. Ja minusta se pitää ilmaista sillä tavoin, että meidän ei tule siis Euroopan unionin tai kenenkään muun antaa Venäjälle mahdollisuutta opportunistisesti käyttää voimapolitiikkaa johonkin haavekuvien tai jotenkin mielestä jopa suurin suunnitelman toteuttamiseksi. Tämä on tietysti nyt vähän tämmöistä oppimisprosessia juuri näinä aikoina. Jos nyt hypätään yli päiväkirjojen ja niiden käsitysten vähän lähemmäksi, kuten nyt äskenkin teit, lähemmäksi nykyhetkiä, niin ymmärrätkö psykologisesti tai muuten ne eri nyanssit, jotka on toisaalta suomalaisissa asenteissa, vaikka sinun käsityksessä, ja sitten toisaalta Viron virallisen politiikan tai toisaalta vielä Puolan tai Baltian maiden muuten, että ymmärrätkö psykologisesti tämän totta kai, eron? Siis meillä on hyvin erilainen historia, mutta se historia on tietysti vaikuttanut ja vaikuttaa edelleenkin kuviin, mielikuviin ja siihen, mitä pitää selviytymistiedä. Mutta tästä oli Henrik Meinanderilla oli eilen HBL:ssä erinomainen kirjoitus. Kyllä, kyllä. Yksi asia, joka jää tässä, minä kyllä huomaan, että tässä kirjasta, päiväkirjasta huomaa, että sulla on erilaisia ambiitioita, muun muassa yrität tapella minun kanssani jostakin puheenjohtajuudesta, jonka sä lopulta voitat tai häviät. Mä en tiedä oikein tarkkaan, kuka voitti ja kuka hävisi. Nämä on ollut tärkeitä sulle tämä? Ei vaan, siis mä olen kirjannut ne ylös, koska en ollut mulle. Nehän oli meidän ryhmiemme asia. Mä muistan, että sinäkin sanoit, että minä tästä tiedän mitään, että se on ryhmien asia. Jaha. Niin kuin se olikin. Joo, mutta ambiitioista puheen ollen, niin mä olen kerran joutunut siihen aikaan sosiaalidemokraattisen puolueen jäsenenä. Ollut mukana Hämeenlinnassa myöhemmin, kun Jutta Urpilaisesta tuli puheenjohtaja. Ja silloin piditte aika liikuttavan, mutta lyhyen puheen siitä, että sä olet aina joutunut SDP:ssä toiseksi. Sähän yritit puheenjohtajuutta saavuttaa. Mistä tämä johtuu, että sä kaikista tiedosta ja tuntemuksesta ja muusta et ole sitä asemaa saanut SDP:ssä? Onko se joku selitys? Se on kai muiden sitten vastattava siihen näin. Mutta siinä puheenvuorossa mä muuten totesin, että tasaisen vauhdin taulukolla, kun oli vaalilta kuitenkin kannatus nousunut, niin 2026 mulla on enemmistö. Joo, mutta siis mutta sulla oli siis vakaa ambitio tulla puheenjohtajaksi. Siis kyllä näissä vaiheissa, totta kai. Siis, ja ne porukat, jotka sitä olivat takana, niin totta kai ne oli ennen kaikkea myöskin tosissaan. Et enää halua? En, se on ihan selvä. Millä tavalla, jos väität, että tämä olisi ollut, tässä on yhtä paljon tulossa vielä päiväkirjoja, tuleeko jatkoa? Tulee kyllä. Mistä vuosista? No seuraava on sitten 95, 96, 97. Yhtä paksua. No, ei tänä vuonna, mutta joo. Aha. Ehkä paksumpikin, koska sitten on vielä enemmän ollut. Mä havaitsen muistiinpanoja. Teitkö nämä muistiinpanot tietokoneella tai millä tavalla ne on tehty? Koska tässä on aika rankkaa pitkää tekstiä ja aika paljon tekemistä muuten. Pääsin konekirjoitusliuskoon ja sitten tietokone tuli. Milloin se tuli ajankohtaiseksi sun työssäsi, tuon tietokone? Mä en ihan tarkkaan muista. Kyllähän se oli jo kaupungillakin. Siis silloin Mutta onko nämä kaikki
No noin on vielä kyllä ihan noin kirjoituskoneella kirjoitettu, ja sitten se on ollut jopa jaksoja matkoita, jotka mä oon käsin kirjoittanut ja jotka mun piti itse tulkita. No, mutta kuka on ulos kirjoittanut kaiken tämän käsikirjoittamisen? Se on henkilö tuolla Tammensa, voi olla useampiakin, jotka on sitten työtä tehneet. Ne mä niin kuin edelleen tästä autenttisuudesta. Eli toisin sanoen ei ole olemassa tietokone. Kasetteja, josta tämä voisi poistaa. Mutta siis onko sä lukenut tämän, palaan nyt tämän autenttisuuskysymykseen taas kerran vähän jossain, niin onko sä lukenut tämän ennen kuin se julkaistiin? Totta kai, koska mä olen ensin editoinut sen, että sen lyönnelmän, sen ensimmäisen pohjaehdotuksen. Siellä ei mitään kantoja muutettu? Ei ole. Ei mitään? Koska nämä alkuperäismuistiinpanot tulevat sitä aikanaan päätymään kansallisarkistoon. No mä huomasin sen, että ajat luovuttaa. Sehän on loistavaa, että sä teet sen. Mutta sehän on kiva. No se tulee vähitellen. Kun katsot tätä, tähän oli elettiinhän aikalaista kriisivaihetta silloin vuoteen, sitä yli tämänkin kauden, niin mitä silloin tehtiin väärin? No, silloinhan meillä oli tämä suuri pankkikriisi ja romahdus. Mm-hmm. Ja se pankkikriisihän on jättänyt nimenomaan ylivelkaantuneiden sekä sieluun että ihan normaalien elämän olosuhteisiin erittäin syvät jäljet. Ja siinä aika lailla katkeruutta, kun pankit pelastettiin, mutta nämä pienet velkaantuneet ihmiset, näitä sitten puserettiin loppuun saakka. Mm-hmm. Ja kokonaisuudessaan tietysti se katkeruus kohdistuu siihen, että miljardeja sysättiin ylipäätänsä pankkitukeen vastikkeetta, toisin kuin Norjassa ja Ruotsissa, jossa valtio meni omistamaan pankkeja, pelasti ne, ja sitten kun ne pankit oli pelastettu, voi luopua siitä omistuksesta ja saada siitä tuloa. Miksi suomalaisen yhteiskunnan päättäjät eivät menneet tällaiseen ratkaisuun? Sanoisin, kyllä sitä vaadittiin ja se oli esillä, että olisi voinut seurata ja seurattiinkin, mitä Ruotsissa tehtiin. Mutta meillä oli vain tämä, jopa meidän omassakin puolueessa oli sitä mieltä, että kyllä nämä osakkeenomistajat ovat liikaa kärsineet, että heitä pitää ajatella. Oliko? Mutta siis en sano nimiä. Mutta se oli Esko Ahon johtama hallitus. Tämä oli porvarihallitus. No, kyllä. Mutta siinä oli koko ajan osioita, jotka piti myöskin löytää määräenemmistö. Ja sen vuoksi oli hyvin tiheitä neuvotteluja oppositio ja hallituksen välillä. Minä kyllä äänestin usean otteeseen hallituksen kaatamisen puolesta, mutta mitä yksi ääni auttaa. Mä kai teen sen taas huomenna, kun on tämä luottamusäänestys, mutta se auttaa. En mä saa sun hallitusta edes kaatumaan. Ei, joo. Mutta siis äänestät se siis persojen ponnen puolesta. No nähdään nyt, miltä se näyttää. En mä ole nähnyt sitä vielä. Voihan nähdä tyhjää. Mä tiedän, että herra Tuomioja eduskunnassa muutamin kerroin menneisyydessä joko poistui salista ennen joitakin äänestyksiä tai äänestä tyhjää. Kyllä muistan muutaman sellaisen tilanne. Joo, aika harvaa, mutta se legendaarisen on muuten vuodelta 1972, kun oli demareiden vähemmistöhallitus. Ja oli tämä suuri eläkepaketti, joka kun se vähemmistöhallitus toi, niin sehän kasvoi siis sellaisiin mittasuhteisiin, että jokainen ymmärsi, että tähän ei ole mahdollisuuksia varaa. Ja jokainen tiesi, että Kekkonen ei tule tätä lakia vahvistamaan. Näin se oli sovittu. Kaikki saatoivat äänestää sitten sen puolesta. Mä äänestin ensin ei. Mutta sitten kun mä katsoin, että ne kaksi muuta, jotka äänestivät ei, niin olivat Tuure Junnila ja Jori Ehrnrooth. Sitten mun kanti ei kestänyt, mä muutin sen tyhjäksi. Ollaan tässä päiväkirjassa muutaman kerran oltu vähemmistönä, ainakin tuolla ulkoasianvaliokunnassa. Oli kai sinä ja minä ja joku muu vielä, mutta me hävittiin, mutta nämä nyt oli valiokuntaäänestyksiä. Tässä lopuksi, niin mehän ollaan lopettamassa tämän minun huonon haastattelun, mutta kertoisin vain, että mistä johtuu, että olet mukana hallituksessa, joka kiristää maahanmuuttajien tilannetta. No, kyllä me ollaan yritetty tätä linjaa myöskin koko ajan muuttaa ja kyseenalaistaa. On meillä tuolla
työryhmissä koko ajan aika pitkään. Tässä voi tietysti todeta, että yleisesti ottaen olemme RKP kanssa samoilla linjoilla. Mutta ilmeisesti sitten häviää. Miksi RKP on hallituksessa? No RKP on aina hallituksessa. Sitä minä en tiedä, miksi RKP on hallituksessa, mutta minä tiedän, miksi sosiaalidemokraatit ja ihmisystävällinen Tuomioja minä en ole, jossa te joudutte sitten hyväksymään mitä kummallisimpia lakiesityksiä, koska te olette vähemmistö. Joo, mutta katso vähän tarkemmin niitä lakiesityksiä, niin ei ne sittenkään ole siis ihan niin pahoja. Ja ne on aika lailla, on ollut tosi laajaa vääntöä. No kyllä ymmärrän sen. Me päätämme tämän tilaisuuden tähän. Kiitän Erkki Tuomioja siitä, että hän jaksoi kuunnella minun tyhmiä kysymyksiä ja toivotan teille, kuten taksikuskit sanoo, hyvää päivänjatkoa. Ja myöskin Ekillä, joka on jollain... Kiitoksia. Tänään on Runebergin päivän lisäksi myöskin Jön sun syntymäpäivä. Mä oon pahoilla, niin sä ansaitsisit sen, että joku, en minä, nousisi tästä kakkosta. Me voidaan joka tapauksessa tuoda 82-vuotis syntymäpäiväkakku ja laulaa. Joo, kiitos. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jön. Happy birthday to you. Kiitos vaan. No, okay.